Sitten tulee Mömmölle lupa heittää. Mömmöhän on kiskonut näitä hirmuheittoja. Hänellä on kyllä valtava heitto. Sieltä nakkaa pallon boksiin, Jakubu puskee ja sitten pääsee Paananen jatkamaan. Vielä on Jokvodilla paikka, Jokvodi laukoo edelleen pallon pelissä, mutta ei pysty SIK tästä iskemään pitkästä heitosta palloa lopulta maaliin. Se oli tosi hyvä heitto kyllä Eetu Mömmöltä. Ja Jakubu sai sen jatkettua maalin edustaan. Paananen, Jokvodi molemmat pääsivät yrittämään, mutta ei pysty SIK avausmaalia tähän otteluun iskemään. Kanga. Kanga odottaa Bambalta liikkeen ja sitten pelaa loistavan syötön. Bamba keskustaan, sen katkoo Jokvodi. Aivan maaginen syöttö Jarrell Kangalta. Herttinen sentään, mikä 40-50 metrin upea timanttinen syöttö. Yhdellä syötöllä. Kyllä silläkin ei voi aika pahaa jälkeä tehdä, jos se noin laadukkaasti laittaa. Ja liike on laadukas. Niin ikään Raape menettää pallon Wilson. Wilson veteli yrittää kovaa rajua taklausta. Wilson jatkaa etenemistään. Ja sitten on vasemmalla tilaa Suso. Näin tulee Suso boksin sisään ja pelaa keskustaan. Kyrkalits kuitenkin saa kummun jaloista. SIK riistää. Wilson pistää Susoa vauhtiin. Vähän ujosti lähti nyt Suso liikkeelle. Sitten Paananen yrittää tyhjää, mutta kyllä siellä Kyrkalits on paikalla. Mömmö jälleen pallon takana. Etualueelle tulee ja hyvin tuleekin. Jakubu rynnistää täysillä tähän, mutta puskee yli maalista. Kyrkalits ei olisi voinut enää mitään, koska hänkin lähti tuohon samaan palloon, mutta Jakubu ehti siihen ensin. Olipas erinomainen keskitys myöskin Eetu Mömmöltä. Jokvodi antaa pallon mennä Mömmölle. Sitten pääsee jälleen Ilves riistoon Kanga, mutta syöttö osuu nyt Raapin kantapäälle. Kanga kuitenkin pääsee vielä palloon. Ampuu Kimmoke! Siinä on se paikka, mutta Paunio ryöstää. Roope Paunio ryöstää Teemu Hytösen ja pitää nollan. Olipas tonttia nyt tarjolla. Se on aika kaoottinen hetki SIK kannelta. Bamba. Kanga. Pääsee Mömmöstä ohi, Jarrell Kanga boksissa, Kanga! Paunio pysäyttää! Ja Bamba puskee pallon, puskee sen kuitenkin Pauniolle. Olipa hieno sooloyritys Jarrell Kangalta. SIK pistää jo pitkään, mutta kumpu poimii tämän. Ja Pettersson pitää pallon Ilveksellä. Raap. Siinä nyt kyllä sitä Jarrell Kangan taikaa, jota on viime aikoina enenevissä määrin nähty. Kilo hienosti ottaa pallon mukaansa. Jussi voi miten kömpelöä puolustamista Salim Jussifilta. Ja pisteelle mennään. Jussif ihan turhaan lähtee kurottamaan, vaikka on täysin Jesse Kilon selän takana. Kuinka suuri se kontakti lopulta on. En tiedä, että kun Jussif menetti sen pallon, että jotenkin sokaistuiko siitä. No kyllä Kilo myös todella heppoisesti kentän pintaan näyttää menevän. Varmasti jättää spekuloitamaan. Jarrell Kanga pallon takana. Paunio vastassa. Kanga laukoo pallon maaliin ja Ilves siirtyy 1-0 johtoon. Jarrell Kanga jatkaa hurjaa maalivirettään ja iskee jo 7. maalinsa tälle kaudelle. Nousee maalipörssissä jaetulle kärkipaikalle. Ja Kangan osuma on nyt 5. peräkkäisessä ottelussa nähty vähintään 1 maali. Myöskin Kupsia vastaan upotti tiistaina rankkarin. 5. peräkkäinen ottelu ruotsalaiselle, kun maalinteossa osuu ja onnistuu. Joten ketsuppipullo kun on auki, niin Ilveksen 3. kulmapotku. Ensimmäinen tällä toisella jaksolla. Sisäkierteisenä etualueelle. Ei ole kaukana, ettei Hytönen pääsisi siihen. Sitten Kilo laukoo. Ja pallo rankkari pisteelle jälleen kerran.
Pallo rankkariin pisteelle jälleen kerran käsivirheestä. Jesse Kilon laukauksen jälkeen toinen rankkari muutaman minuutin sisään Ilvekselle. Paunio näyttää, että... En tiedä mitä näyttää. Kysyykö, että mikset sä puhalla vai mitä kysyi, mutta katsotaanpa tilanne vielä uudestaan. Kyllä se osuu käteen ja näytti osuvan ja nimenomaan tuohon takakäteen, oliko Mastokangas. Ja mitä tekee Roope Paunio? Kanga vauhtiin ja upottaa nyt toiseen kulmaan. Jardel Kanga katsottiin juuri Veikkausliigan maalipörssin ja kärkinimeä 8 maalia Kangalla kasassa. Rankkari pisteeltä tekee kyllä myös murhaavaa tulosta. Taitaa olla 4/4 nyt hänen rankkarinsa tälle kaudelle. Joten on kyllä ollut kuin itse varmuus 11 metristä. Tuleeko ASJ:n kuitti tästä? Mömmönen pitkä heitto. Pettersson kuitenkin hoitaa tuon ykköspallon. Onuoha ja sitten painaa Raape. Paunio on kuitenkin vastassa puolessa kentässä. Mastokangas nukkuu melkein tilanteen ohi. Siinä on Bamba päästä väliin. Hörttinen sentään. Mastokangas kyllä aiheutti nyt sydämentykytyksiä varmasti jokaiselle Seinäjokiselle, joka tätä peliä katsoo. Pari edellistä heittoa ovat menneet ehkä hiukan liian lähelle Krkalicia. Nyt se tulee vähän keskemmälle. Hytönen kuitenkin hoitaa ykköspallon. Rangelle tiputtaa Jussifille, joka ampuu. Ja hyvin päästään myös Streng-pallon menemään. Alanurkkaan se olisi painunut ilman Krkalicin venytystä. Kuopiossa jo 80 minuuttia. Mutta siitä pelistä on tosiaan vasta muutama päivä. Nyt on Paanasen paikka. Loistava torjunta Krkalitsilta. On kyllä todella kova koppi. Viime kauden maalikukku Paananen pysähtyi, vaikka on jo aivan vapaassa paikassa. Faris Krkalic näyttää, että ei ole häntä syyttä vaihdettu Ilveksen ykkösveskariksi. Häikäisevä torjunta. Hänen sopimus julkaistiin tässä vasta ihan hetki sitten, vaikka on ollut kuitenkin ASJ:n miehiä jo aiemmin, joten on edustuskelpoinen nyt. Mutta ilmeisesti sitten Mustafa Fanne uudestaan palloon. Eikä ole tämäkään puolenvaihto parempi. 2 syöttöä molemmat harakoille. Ja Bamba lähtee kiitämään ylös. Kudus Bamba. Tuulen nopea pelaaja niin kuin näkyy. Karkaa tästä, mutta laukaus. Se sitten karkaa puolestaan yli. On kyllä nopea veijari Kudus Bamba. Ja kyllä tässä on nyt se potentiaali näkyvissä, minkä takia Ilves on herran hankkinut riveihin ehdottomasti. Arsalo keskittää boksiin. Paananen. Ensimmäinen kosketus lähellä olla erinomainen Rangelle. Fanne. No nyt se syöttö tulee kohdilleen. Salim Jussif haastaa ja laukoo. Ihan terävä yritys. Menikö lopulta sivurajasta yli. Onuoha. ASJK kyllä vyöryy, mutta se tarvitsisi sen ensimmäisen maalin. Nyt ryntäilee Bamba itsensä ulos tilanteesta. Streng eikä saa kunnollista yritystä tästä. ASJK:lla on kyllä paikkoja ihan tarpeeksi ollut. Krkalic on venyttänyt muutamaan erinomaiseen torjuntaan. Tietysti paras paikka oli se Paanasen tontti, mutta Moisio jää alimmaksi pelaajaksi varmistamaan. Mömmön keskitys ja nytkö menee pallo maaliin? Kyllä menee. ASJK saa sen erikoistilanne onnistumisensa, mitä se on kaivannut. Samuel Chukvudi oli siinä kasassa, josta pallo päätyi maaliin ja sitten myöskin nahistellaan siellä maalin sisällä. Siellä nyt tapahtuu jotain. Siellä on Kudus Bamba edelleen pyörimässä ja kierimässä kentän pinnassa. ASJK saa kavennusmaalinsa, mutta sieltä myöskin ilmeisesti nyt lappuja jaetaan. En tiedä kenelle, mutta aika kaoottiselta tilanne näyttää. Bamba on edelleen kentän pinnassa ja Paananen vähän siinä tuollaiseen, en tiedä anteeksi pyyntelevään sävyyn, mutta ainakin taputtelemassa Bambaa. Tässä vielä tilanne uudestaan. Chukvudi on pelaaja, joka puskee pallon maaliin. Hänelle kauden ensimmäinen osuma. Ilves on kiinni kauden 5. kotivoitossaan, mutta kuinka pitkään? Mömmö. Keskitys boksiin. Rangelle. Kääntää Paananen. Paikka! 2-2! Kasper Paananen 2-2! Nyt osuu Kasper Paananen
Jalluvis vanhoilla kotikulmillaan on luotsannut kyllä SJK:n huikeaan kiriin. Viimeinen puoli tuntia aivan täyttä Seinäjokisten myllytystä. Ja 2 takaa on nyt SJK noussut tasoihin. Ja kyllä se on tälläkin kertaa Jesse Kilo, joka keskittää. Mutta ihan suoraan Pauniolle tulee tämä pallo. Paunio katsoo, että missä menee Paananen. Siellä menee Kasper Paananen. Tämä avaus, se kuitenkin menee suoraan sivurajoista yli. Ja Ilves pistää nopeasti pallon peliin. Kilo. Bamba. Bamba. Pääseekö sieltä Mömmön ohi keskittämään? Ei pääse. Ja tämä ottelu, se päättyy 2-2 tasapeliin. Oli kyllä vaiherikas toinen 4-5. Herran jestas sentään, kuinka paljon tapahtumia. Ilves 2-0 johtoon 2 Jarrell Kangan rankkariosumalla. Ja mitä tapahtui sen jälkeen? Tapahtui aikamoinen passivoituminen Ilvekseltä. Ja SJK painoi hullun lailla päälle, kunnes viimeisellä kympillä se sai 2 kertaa palkinnon.